No niin, tässä ollaan sitten lähdössä Koitan kanssa niin kohtapuoliin postia hakeen. Sieltä se kuuluukin tulee. Jespe, tulee vaan. Haetaan posti, kuule. Nyt se oikein innostui toventeolla. Tähän siellä oli aamulla jotain pakkasta. Ei nyt pakkastakaan ollut, mutta jotain 0,6 astetta oli hiilimittari mukaan toi lämpö ainoastaan aamulla. Joo, ei tässä nyt sinänsä. Siinä on avainnippu. Siinä on muovipussi mahdollista postia varten. Nää kumminkin tämän puoleen se oven kautta tulee, niin laitetaan tosta to valon päälle. Siinä onkin muuten tommonen kattovalo. Olen aiemmin näyttää. No niin, sitten täältä nämä saappaat. Saappaat jalkaa. No niin, kun nämä nyt menis tästä näin tänne. Tässä kuotaan toiseen puolen oveen. Tuohon on kerran tullut osuma. Oikeastaan pitäisi ostaa uudet semmoset turvasaappaat. Täytyy muistaa pitää tämmöset omaa koko olevat turvasaappaat maksaa. Hyvä, siinä on se talutushihna. Täytyy laittaa tää takki niittään kiinni tässä vaiheessa nyt sitten. Se oikein se pitussa se tuola. Kylmäkonekin lähti päälle. No niin, nyt sitten. Tämä onkin ihan hyvä tämmönen takki. No niin, Jesperi. Mutta nyt, hei, Jesperi, kuule nyt vaikka. Siinä lienee olikin kaikki semmonen oleellinen sitten. Niin voidaan tää koiran kanssa lähteä sitten postihakureissulle. Noin. Huvi piti vielä tuupata tieni. Aika vitusti onkin muuten sumua nytte ollu. Sitä oli jo paljon aiemmin aamulla. Eikä Leo.
johtuu varmaan tästä ihan ilmasta. Jesperikin on nyt muuten semmonen 9 vuotta vanha koira. Tuo. Se on niin kauhean innokas, kun on kyse postihausta. Se on pakko myöntää.